kulkenut ympäri maan, joka niemeen ja notkuun ja saarelmaan. Olin kysellyt yhtä ja testannut toista, sama vastaus ei ongelma ratkea noista. Alan mies vain tietää vastauksen ja se nimi on Laakkonen. Teki talvi jo tuloaan, tunsin sen. Minä päätin nyt kauempaa odotaen. Käänsin nokkaa jo koilliseen laukaan tiellä. Tiesin ratkaisun, avain on lähellä siellä. Mainoskyltin kun näin siinä nimen sen. Se nimi oli Laakkonen. Olen tiellä taas niin kuin pitääkin. Moni tiesi jo minua aiemmin. Nyt on menossa tulta, tiedän suuntani taas. Ja jos kysyt multa vastauksen saat. Alan mies tuntee vastuun ja takaa sen. Varma nimi on Laakkonen. Veljekset Laakkonen Jyväskylässä ja Jämsässä sekä koko autoilun maailma nyt uudesta osoitteesta www.laakkonen.fi.